Esimerkki 1. Mikä on kateettien pituus, mikä on hypotenuusan pituus? Tässä kuvassa on suorakulmainen kolmio. Sinä tunnistat sen siitä, että kolmiossa on kolme kulmaa. 1, 2, 3. Ja suorakulmaisessa kolmiossa on yksi kulma, mikä on 90 astetta. 90 astetta merkitään pienellä neliöllä. Ensimmäinen kysymys on, että mikä on kateettien pituus? Tämä sivu ja tämä sivu. Ne on tässä suorakulman vieressä. Ne on kateetteja. Ja kateettien pituudet on 3 senttimetriä ja 4 senttimetriä. Tämä on hypotenuusa. Hypotenuusa on suoraa kulmaa vastapäätä, vastassa. Hypotenuusan pituus on 5 senttimetriä. Hypotenuusa on aina pisin sivu, pitkä, eli 5 senttimetriä. Kateetit on lyhyemmät sivut, eli 3 ja 4. Esimerkki 2. Onko suorakulmainen kolmio? Kolmion kulmat ovat 180 astetta, eli tämä kulma, tämä kulma ja tämä kulma ovat yhteensä 180 astetta. Tästä 180 asteesta otetaan pois tämä kulma ja tämä kulma, eli miinustetaan, vähennetään. Saadaan 80, eli tämä kolmas kulma on 80 astetta. Onko suorakulmainen kolmio? Vastaus ei ole, koska tässä kolmiossa ei ole suoraa kulmaa. Suorakulma on 90 astetta, tässä on 80, 27 ja 73. Ei ole 90 astetta.